Kaivattiin videota tästä remmiahtamisesta, niin no, minäpäs nyt teen sitten video. Eikä katsotaan tonne konepelli alle nyt eka. Tuolta auki ja mennään tarkastaa mitä täältä löytyy. No niin, nythän tässä näkyykin jo. Tässä on tää ite remmiahdin. Tuo Aisin AMR 500. Japanista peräis. Tää näkyy tää mun hihna. Ja hihnasysteemi. Tuollahan näkyy tota kaksi laturia päällekkäin. Ja sitten on vielä tää remmiahin tässä. Niin eli siellä on kolme laitetta samalla hihnalla. Mä ite oon tehnyt tuo. Laitoin tommosen, tuo oli Volvosta tuo tommonen rulla yksi ja tuota tuolla vakiottaa tuo kiristi, eikä se on ihan mikä tähän kuuluukin olla. Tuossa on periaatteessa sisänä vaan tuo yksi tota toi hihna tota ohjuri rulla vaan. Ei se ihmeempää. Ja tosiaan toinen laturi tonne on laitettu vielä. No joo, lähdetään tästä liikkeelle. Elikkä otan vaikka ilmaotto ekana, elikkä täällä näkyy ilmanputteri tuolla. Tuolla näkyy heikosti, niin tänne tänne puskuri alle tonne noin, niin että saa viiletä ilmaa tuo moottori. Että ja moottori kerinyt lämmittää vielä sitä ilmaa, niin saa enemmän tehoa irti kuin putsaria tuolla mahdollisimman alhaalla. Kun lämmin ilmahan nousee aina ylöspäin. Joo, ja täällä tosiaan on eBayn tämmönen 2-tuuman ahtoputkisetti. Se oli joku 100 euron paikkeilla. Sitten osa näistä mutkista on kans eBaystä ja osa tuli sen sarjan mukana. Ja tuo oli reilu 200 € tuo remmiahdi. No niin, elikkä täältä menee tuo ilmaotto. Menee tänne remmiahtimelle. Ja sen takaa lähtee tuolta ahtoputki. Se menee tuolla. Tulee tänne. Tässä näkyy. Sitten se menee tänne tuota Piltamon välijäähylle. Se on tuossa. Sitten se jatkaa matkaa tässä. Täällä on eBayn dumppi sitten seuraavaksi. Ja täällä on taas eBaystä hamuttu tämmönen. Oi, toi nyt saa 35 asteen mutka, vai mikä tuo nyt oli? Joku semmonen. Eli se nyt oli tämä. Tää ahtopuoli tässä oli tommonen. Sitten täällä on tuolla pentapuolella. Siellä on Valproon pumppu. En muista jos tää mikä se tarkalleen se oli, mutta kumminkin semmonen mikä mahtui sinne hyvin vielä. Eikä se on tuplasti ainakin liian järeä tähän, että ainakin riittää. Sitten täällä on eBaystä bensapaineensäädin. Mähän on tolla säädettyä tuo bensapaineet. Mullahan tässä oli se ongelma ilman tätä, että tota tässä oli tosiaan se ongelma, että tota ilman tuota niin tota nuo bensapaineet laski aina kun meni tai tuli ahtoja, niin nyt se nousee.
siellä on tota bensapuolella on se tota, tulee nyt ei näykkää, mutta siellä on Porsche Turbon suuttimet. Ne oli 50% isommat kuin vakio. Sitten tota, tässä ei paluulinjaa ollut ollenkaan, niin mä tein tänne semmosen. Eikä tässä menee se paluulinja nyt tankille menee tuota tota kautta. Se oli pakko laittaa, että sai tämän toimimaan, tämä bensapaineen säätin. Sitten täällä on Ecomasteri, on tässä täällä paketissa tai täällä kotelossa sisällä, ettei se kaastu tai mitään. Niin tuo on seoksia varten. Ja tässä on vielä sisäinen map-anturi, niin se on kans tosi hyvä. Eli mä saan todella seokset säädettyä tosi hyvin. Sitten toinen homma, minkä tähän tartti, niin oli tommonen noskytti, mikä näkyy tuolla. Ja tuo oli käytännössä pakollinen tuo noin sen takia, että sai seokset ahdolla säädettyä. Tuo Eku, alkuperäinen Eku, niin, mikä nyt on tuolla noin, niin se haluu säätää seoksen aina 14.7. Ja se on liian tota, aivan liian laiha tuota, jos haluaisi tuota tota, tehoa sitä pihalle, ja sehän on moottoritekin pahasti, jos käy laihalla. Tai ei se periaatteessa laihalla käy, mutta ahdoilla se on laihalla. Että mieluusti 12 ja alle pitää olla seos ahdoilla. Mutta siinä tämmösen nostyttinen homma, se on kans eBaystä. Tässä ei tässä moottori tässä ihmeempiä oo. Siellä on Columboet pariaani nokkaakseli tuolla. Ne on sitten laitettuna, asennettuna. Sillä sai mukavasti tehoa tuonne yläkierroksille. Plus 4000 RPM. Tuossa näkyy John Ashley. Pakos on peltipakosarja. Tää on 2 tuuma. Ja sitten tota, täältä lähtee sitten 2 tuuman putki. Mikä näkyy täällä? Ehkä. Joo, tuolla näkyy 2 tuuman putki. Ja 2.5 tuuman putki siis. Siellä on 2 tuuman lähtövää, mutta muuten se on 2.5 tuumaa, ettei se ahdista tuota missään vaiheessa. Siellä on tosiaan nyt 2 Simonsin vaimennintä. Täällä on tuo Motonetin tommonen pakoputken pää. Sitten kun mennään sisälle, niin täällä on ahtomittari ja seosmittari. Tuossa on ahto, tässä seos. Näin. Ja tähän nuo kaikki tarvikkeet tuli maksaa semmosen, mitähän mä sanoisin, tämä oli reilu 200, tää remmiahin. Sitten tuota ahtoputket tuli reilu 100 euroa. Tuo oli jotain. Tuo välijäähy oli jotain. Olisikohan ollut joku 70. Sitten tää Ecomasteri tuolta, se oli joku 200 euron paikkeille. Tämä bensapaineen säädi oli joku 40 euroa. Tuo oli tuo noskytkin oli tota, olisikohan se ollut tuota joku 50. Tämä dumppi oli 50. Tämä peltipakosarja oli joku 250. Mitä se nokka, mikä täällä on se Columboet pariaan, niin se oli 500 euroa.
Ja sitten nuo mittarit, niin mennään sinne seuraavaksi. Niin nuo mittarit, niin tuota, tämä oli tää ahtopainemittari, joku 30. Ei varmaan ihan niinkään paljon. Ja tää PLX:n seosmittari, niin tuo oli joku 200 reilu, se on 230. Semmonen. Joo. Tää on tähän yli 1000 euroa mennyt helposti, että ei semmonen riitä. Sitten se pakoputki, minkä mä tein, niin se oli joku 200 euroa kanssa. Tuo loppu, vähän reilukin 200 euroa tuo loppupätkä. Muistaakseni. Ja semmonen. Semmonen peli. Jos tulee kysymyksiä vaan, niin mulle viestiä. Se mä kyllä osaan auttaa näissä aika hyvin. Niin. Ja toivottavasti on apua tästä videosta jolle. Ja tosiaan semmonen tässä oli tää järjestelmä ja hyvin toimii ainakin nyt tällä hetkellä. Ja jos haluat nähdä lisää videoita, niin tilaa kanava ja tietenkin tykkää tästä videosta. Katsellaan seuraavassa videossa.